kerhopyhdessä. Mä istuin yksin hän. Mies tuli hiljainen ja tanssiin kutsui mulle kumartaen. Hän sanoi lauseen vain. Mässä olin parhaan hain. Tango kuningas Marko Maunuksella ja Maria Pere, Paula Koivunen laulut soivat 100 kesää 1000 yötä Seinäjoen kaupunginteatterissa. Mikä on paras Paulan laulu? Ihan mahdoton kysymys. Ehkä varmaan suurille se sanoo, että se on aikuinen nainen. Uskoisin näin. Aikuisen naisen kohdalla tulee yleensä semmoinen laulu. Mutta siellä on niin monta. Mitä on täynnä? Mitä laulat mielellään? Tummat silmät, ruskea tukka. Minkälainen kollega on Marko? Mahtava. Ihana. Rakastettava. Kerro tästä esityksestä, onko siinä juoni lauluja? Siinä on irrallisia kohtauksia, jotka on yleisö lähettänyt siihen, mutta siihen on kirjoitettu myöskin juoni mun ja mun vastanäyttelijän siivojan välille, että ne kuljettaa sitä koko iltaa niin kuin menemään paikasta toiseen. Ja mä oon vähän semmoinen hyvissä siinä, ja sitten siivoja vähän ajattelee kaikesta, niin kuin, että ei nämä asiat kuin ihan noin hienosti ole, ja ei tämä voi mennä näin. Ja se yrittää lyödä sinne vastaan vähän niin kuin sellaista toisenlaista tarinaa. Marko, olisiko pieni pusu nyt Paulan ja sitten kollegan poskeen? Ei mitään sotkia tuota lakana. No, me ollaan tehty se jo. Aika lähelle pääsen. No ja sitten vielä kollega. Ai, Maria oli. Seinäjoen kaupungin teatteri, 100 kesää 1000 yötä ensi syksystä. Marko Maunuksella ja Maria Peren. Tervetuloa. Yeah.